Karoliina Kostner 5 pisteellä ohi Sarah Mayerin ja ykköseksi. Gedevanishvili tässä vaiheessa 3. ja sitten Suomen loistavat luistelijat järjestyksessä Korpi, Pöykiö, Drei. 2 luistelijaa jäljellä. Ja nyt on Jelena Sokolovakin kovassa paikassa. Hänen eronsa Kostneriin oli vain 10 yksiä, eli hän tarvitsee niin ikään ennätyspisteensä. Ja nyt hyvät katsojat, samalla kun ihailemme hänen hyvää hyppytekniikkansa, niin yritetään verrata näitä ohjelman koreografioita ja tätä ilmaisua, perusluistelua ja niin edelleen. Sokolovalla on hyvä hyppytekniikka niin ikään. Hypyt nousevat korkealle. Hän on vahva kilpailija. Kova kilpailija on myös Sokolova, täytyy sanoa, koska ei ollut helppo paikka lähteä Kostnerin onnistumisen jälkeen, mutta viileä on vaalea tällä kertaa. Hyvä kolmoisritti tuohon ja vaikka ohjelman sisältö on aivan erilainen, nämä siirtymät ovat aika yksinkertaisia, mutta sitä komeampia ovat nuo hypyt. Ne onnistuvat tänään ja tuo ilmaisu vain paranee loppua kohti. Täytyy sanoa, että Jelena Sokolova on oikein elementissään tänään. Kaksoisakselin perään vielä kaksoistulppi kuin varmistukseksi tuohon loppuun ennen tätä yhdistelmäpiruettia, jossa asennot vaihtuvat ja pyörivä jalka vaihtuu. Eipä tästäkään voi olla pitämättä ja hänessä ehkä sellainen ominaisuus, johon on helppo mieltyä, on se, että hän on tällainen
tsemppari, eläytyjä, innostuja, on enemmän vielä urheilija kuin taiteilija, vaikka ne tietysti tässä lajissa menevät sillä lailla hienosti lomittain, mutta kova nainen on tämäkin, täytyy sanoa. Tuo on hyvä määritelmä, jonka sanoit tuon. Ja hän lähtee tuohon hyvin keskittyneesti ja sitten tuo riemu repeää tuolla lopussa. Tulee hänen kohdallaan. Kyllä tuo hyppytekniikka myös on aika vahvaa. Ei ole kiistäminen erittäinkin vahvaa. Ainoa asia, mutta siitä huolimatta tuo musiikin valinta on aina hyvin samantyyppinen Jelena Sokolovalla, mutta varmasti löytyy tähän musiikkiin tai niitä, jotka pitävät tästä. Minä pidin enemmän Costnerin valinnasta ja hänen koreografiastaan ja erityisesti siirtymisistä. Mutta olisiko niin, että tuo tietyn tyyppinen urheilullisuus ja se, minkälainen hän on jäällä, niin ehkä jollakin lailla myös sitten sanelee se, että minkälainen musiikki saa hänestä ne parhaat ominaisuudet esiin? Se on hyvä näkökulma ja varmasti tässä tulee juuri vastaus, miksi hän luistelee tällaisen koreografian ja juuri näin. Se on hänen omintaan. Ja tässähän tämä urheilumuoto on juuri niin mukava ja mielenkiintoinen, kun voi sitä persoonaansa tällä tavalla urheilusuorituksessa korostaa valitsemalla juuri itselleen sopivan musiikin. Ja sitä kautta äärimmäisen hankala tuomaristolle, kun he joutuvat näitä myös erityylisiä ihmisiä, urheilijoita, koreografioita vertailemaan toisiinsa. Aivan. Välillä on aika vaikea varmasti miettiä, että miksi tämä on parempi kuin tuo, kun molemmat tekevät taidokkaasti ja hyvää jälkeä, kuten Sokolova. Nyt Costnerin pisteet olivat huimat. Hän sai vapaa-ohjelmasta 112,41 ja niin korkealle tasolle ei ole. Mutta kyllä hän huikeasti tänään luisteli ja tässä nyt rikotaan ennätyksiä luistelijan perään. Elementtipisteet ovat hurjat. Ei ihan saman tason perusluistelutaitoa, mutta sitten esittämisestä performance execution hän saa enemmän kuin Costner. Aika jännä. Tuomarit tykkäsivät tänään näköjään tästä tsemppilinjasta ja sillä hyvä ja näin Sokolova. Ennätys hänellekin 10 pisteen petraus vapaa-ohjelmaan ja hän menee kilpailun kärkeen. Menee kilpailun kärkeen 116 pistettä